On torstai 13. huhtikuuta. Minä olen täällä Kouvolan matkakeskuksella ja ajattelin tehdä ihan pienen kauppakassivideon tähän päivään. Ja silleen haluaisin tässä kohtaa osoittaa mun terveiset niin Pinkkiviinille. Tilatkaa kaikki Pinkkiviinin kanava ja hänen puolisolleen Tonille. Heitin heidät tuota viime yönä tuonne Forest Village eli metsäkylää. Kävin vähän Haminan puolella tuolla keskellä yötä. Oikein ihania ihmisiä ja kiva jutella heidän kanssaan. Hengailla. Lisäksi minä haluaisin osoittaa mun terveiset sille sauvakävelijälle, joka oli oikeesti 1:30 aikaan yöllä Sippolan tiellä sauvakävelemässä. Siis minäkin lähden, sauvakävely on ihan jees varmasti, en ole sitä harrastanut. Joskus toi eksä pakotti kokeilemaan, mutta se ei ollut ihan mun juttu, mutta joo, joka tapauksessa, niin jos minä nyt sauva kävelisin, sinne ei ole siis mitään vikaa, lenkkeily on jees, niin en minä nyt ehkä lähtisi pimeälle Sippolan tielle. Sippola on siis semmonen meteorologinen perse. Minä rakastan Sippolaa, sippolalaisia, Sippola on paras paikka, menkää kaikki Sippolaa, vuokratkaa asunto Sippolasta, menkää sippolalaisen kanssa naimisiin. Hengittäkää Sippolaa. Sippola, sinä Kouvolan kehityksen kehto. Oi Sippola, oi Sippola. Paikka, joka on aika ei missään ja siellä ei asu ketään, niin kesken yötä pimeälle maantielle lähtee sauva kävelee, mutta heijastimet oli. Niin siitä pointsit. Siis terveisiä vaan. Niin sitä kuuluu käyttää heijastimia. Mut mä lähden nyt tästä Rismaan. Paikalliseen Rismaan. Mie tulinkin kauppakeskusveturille, sori. Tuolta näyttää veturi, siellä tuulee tosi kovaa tänään. Meinasin lähtee lentoon. Tuulee. Niin. Mutta ei se mitään, mä menen katsomaan. Mulla kävi niin sanotut vanhanaikaiset. Onko teillä koskaan käynyt silleen, että te lähdette erityisesti hakemaan jotain tuotetta, siis erityisesti, ja sitten te unohatte sen? No, tarinahan meni nyt niin, että mun piti hakea toi Fairi astianpesuaine ja kaikkea muuta mä sain aikaiseksi, mutta en Fairi. Niin mut puretaanko nää kassit nyt tästä? 28,07 € näytti olevan hinta tällä ostosreissulla Kouvolan K-City Marketiin. Mut tämmöstä sitten. Mä ajattelin tehdä semmosen ihan perus salaatin, niin sen ainesosana on suomalainen jääsalaatti euron. Nyt on muuten suomalaiset vihannekset halventunut aika tavalla siitä, mitä ne oli pahimmillaan. Kurkun kilohintakin on tullut alas aika tavalla. Sitten tomaatti, josta yksi rasia menee salaattiin. Sitten kaksi rasiaa menee tohon. Missäs nää nyt on? Kaksi rasiaa menee tohon uunipetapastaan. Eli sen ainesosina toimii Patros Original Feta. Toinen paketti löytyy kotoa, niin ostin nyt vaan yhden. Sitten otin tuohon salaattiin, johon tulee ihan sitten tosiaan toi jääsalaatti, kurkku, tomaatti, niin ihan tämmöstä Apetina Original, tää on hyvä. Tää on salaattijuusto. Mitäs tässä sanotaan? Välimerellinen juusto kuutioituna suolaliemessä.
oikein maistuu. Sitten nopeeta energiaa nyt, niin 2 Saariosteen jauhelihapizzaa tähän. Kun meen kotiin, on vielä ehtinyt syömään saamiaista. Uunifeta pastan kanssa pastaa, spirali kuviopasta. Sitten toi emäntä, no sitä ei saa sanoa emännäksi, tyttöystävä tykkää tämmöisestä. Mun mielestä tää on aika pahaa, mutta tämmönen gefir vadelma, juotava välipala. Tää on jotenkin jännän makusta, tää maistuu vähän, tästä tulee joku piimäfiba tai joku tämmönen, en minä tiedä. Sitten on lännen tilalta kaurariaska, sitä en ole ikinä syönyt, mutta mä tykkään tämmöisistä riaskasista ja nää näyttää hyviltä, niin niitähän voisi sitten kuulkaas testata. Mustikka jogurtti maistuu aina, maistuu. Brasil! Ehkä joskus nähty. Ja sitten kun pääsiäinen nyt oli ja meni, niin tuolla oli nyt -50% näitä. Niin, että mä voin samaistua tähän tunnelmaan, niin täällä on pari pussia mini-exejä, eli mini-munia, niin päästään sitten oikeaan tannelmaan. Mutta tää nyt, mie pakkaan noin takas tuonne, mie vittin nää tavarat sylisajaa tässä. Ja sit mie teen niin, että et mie päräytän, mie en vitti nyt enää jaksa mennä tuonne takas, niin mie menen tuonne Rismaan ja haen sen Fairin. On se kovaa hommaa. Moro! Mie tulin kattoo mun potilasta tässä nyt, niin jos joku on miettinyt sitä, että miltä näyttää BMW:n N54 moottori ilman suojakanta, niin tuolta se nyt sitten näyttää tosiaan. Tutkimukset jatkuvat, mutta nyt alkaa vika olla ehkä selvillä, mikä sitä harmittaa. Mut joo, sillasta se on, kuulkaas. Eli joo, semmoista. Musta Bemmi on edelleen huolenpidossa ja mielähän nyt kohti Prismaa. Mä kävin eilen jo tuolla parturissa tuolla Helsingissä. Se oli oikein hyvä parturi. Sitten mietin, että trimmataan vähän partaa, niin se sanoi se äijä, että toi parta on ihan hyvä. Mutta tää on siis ihan hirveä. Täytyy itse vähän saksia tosta. Mut joo, ei se mitään. Tää kaupparaportti päättyy nyt, mie on tää Koula Rismon parkkihallis. Fairi Clean Fresh Appelsiini. Pitiks mun muuten nostaa? No, saa kelvata. Paranneltu tuoksu. Ei se mitään, niin tällä viikolla lisää sisältöä luvassa ja mie lähden nyt kotiin syömään. Mutta täältä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, täältä tähän. Moi!